niin, hyvää aamupäivää kaikille ja kiitos ystävällisestä esittelystä. Ja hieman oli jännittynyt, kun tänne lupauduin tulemaan puhumaan, nimittäin kun tässä puhun siitä, että miten tästä Granosta lähdetään tekemään toimialan johtava brändi, niin meillä oli eilen hallituksen kokous ja olin siellä esittelemässä ajatuksia tämän kaupallisen toiminnan kehittämisestä. Mulle kuuluu siellä Granossa myynti, markkinointi, brändi ja tuotekehitys. Ja yksi semmoinen meidän kasvun esteitä on selkeästi liian hajanainen brändi. Ja eilen sitten hallituksessa sain läpi niitä ajatuksia siitä, että nyt me lähdetään voimakkaasti panostamaan markkinointia. Se tarkoittaa myös rahallisesti, että siinä mielessä hyvillä fiiliksillä tässä niin kuin tänään puhumassa. Ja nyt lähdetään tätä kuviota viemään eteenpäin. Eli sirpaleista yrityskulttuurista johtavaksi brändiksi, miten se tehdään. Muutama sana tästä Granosta. Tämähän on perinteisesti ollut graafisen ja painotuotealan yritys. Me ollaan alamme suurin, 25 paikkakuntaa, vajaa 1000 ihmistä, 35 toimipistettä, liikevaihto 92 miljoonaa ja pääomistajana pörssiyhtiö Panostaja Oyj. Ja tässä näkyy tämä alueellinen peitto, joka meillä on, että pystyn asiakkaita palvelemaan alueellisesti erittäin hyvin. Meidän palvelutarjoama, joka perinteisesti on lähtenyt näistä digi- ja offset-painotuotteista, se kulkee tuolla matriisissa alapuolella, mutta käytännössä me tarjotaan tänä päivänä myymäläpalveluiden tuotteita ja ratkaisuja, tapahtumamarkkinoinnin tuotteita, rakentamisen ja teollisuuden ratkaisuja, digitointi- ja arkistointipalveluita ja sitten erilaisia digitaalisia markkinoinnin ja myynnin monikanavaratkaisuja. Ihan bannerin tekemisestä kampanjoihin asti. Ja tämä digitaalisuus meillä on erittäin voimakas kasvualue tällä hetkellä. No mitä tämä tarkoittaa, että sirpaleista yrityskulttuurista, niin mä lähdin tutkimaan sitä, että kuinka monesta yrityksestä tämä Grano on nyt koostunut aikojen kuluessa, niin siellä on 130 yritystä pohjalla, hyvin tämmöisiä omistaja- ja pienyrittäjävetosia, ja viime vuosina on tapahtunut isoja asioita. Ensin kaksi yritystä, eli DMP ja Kopijyvä meni yhteen. Kopijyvä vahva itäsuomalainen yhtiö, DMP vahva tää Stadissa ja sitten viime vuonna Multiprint Fuusio. Hyvin vahvoja erillisiä yrityskulttuureita. DMP onnistui omassa brändäämisessään tässä pääkaupunkiseudulla markkinoinnin ja myynnin päättäjille ja sitten muilla sitten markkinoinnin tekeminen on ollut hyvin, hyvin perinteistä. Hyvin vahvoja alakulttuureita, hyvin erilaisia toimintatapoja. Ja tällä hetkellä ollaan sitten siinä prosessissa, että tätä kulttuuria pitää ajaa yhteen. Muodostui yhtiö nimeltä Grano 3 vuotta sitten, ja nyt sille pitää hakea merkitystä ja sisältöä. Se on ikään kuin ihan uusi määritelmä tälle laajalle kokonaisuudelle, joka tässä on laitettu yhteen. Ajat muuttuu ja tämänkin toimialan on muututtava. Eli vielä 8 vuotta sitten 1200 yritystä graafisella alalla, tänä päivänä 800, konsolidointi on erittäin vahvaa, työntekijöiden määrä on pudonnut, paperin käyttö tietysti tunnetusti vähenee koko ajan. Meidän on löydettävä uutta kasvua, uusia alueita, jolla tätä käännettä pystytään tekemään tämän yhtiön vahva tulevaisuus varmistamaan. Meidän hallitus on asettanut meille tavoitteen nousta 120 miljoonaa muutaman vuoden sisällä. Se ei tapahdu pelkästään orgaanisella kasvulla, vaan se tapahtuu myös yritysostojen ja sitä kautta sen palvelu- ja tuotevalikoiman vahvistamisen kautta. Mä oon ollut monissa muutosprosesseissa mukana ja nyt kun tässä keväällä aloitin, niin hyvin paljon on käytetty aikaa meidän markkinan ja asiakkaiden tutkimiseen. Me ollaan teetetty useita määrällisiä, laadullisia tutkimuksia siitä, että mihin tämä maailma on menossa ja miten meidän pitää vastata omalla valikoimallamme siihen. Ja aika usein niin ne tosiasiat kyllä pystytään selvittämään, mutta mä oon huomannut, että niiden tunnustaminen on todella haastavaa. Ja sitten se, että saatiin, että lähdettäisiin muuttamaan niitä. Eli se tunnustaminen ja havaitseminen siitä, että nyt ollaan uudessa tilanteessa, niin se on organisaatiolle todella haastavaa. Ja tämä on yksi meidän keskeisimpiä asioita siellä johdossa.
saada ymmärrystä siitä, että mihin tämä maailma menee ja miten meidän pitää rakentaa omaa toimintaamme, jotta me voidaan niin kuin tässä kilpailussa pärjätä. Meillä on tietyt megatrendit. Näissä sinänsä ei ole mitään yllättävää ja uutta monelle teistä, eli digitalisoituminen, meidän palveluiden rakentaminen niin, että digitalisaatio kaikissa muodoissaan olisi osa niitä. Kun aloitin, me käynnistettiin tämmöinen digistrategiahanke, jonka väliraportti eilen käytiin läpi. Meillä on 3 viikon päästä selkeä näkemys siitä, että mikä meidän visio siinä on ja mitkä on ne askelmerkit, jolla siihen päästään ja voidaan luoda uutta liiketoimintaa yhtiölle. Toinen asia, joka meidän myynnin pitää ottaa huomioon, on tämä ostokäyttäytymisen muutos. Se, että meidän pitää pystyä viemään meidän asiakkaita tuonne verkkoon. Siksi me käynnistimme laajan tämmöisen e-commerce-hankkeen. Meidän pitää saada asiakkaat ostamaan verkosta ja sitä kautta kiinnittymään meidän palveluihin entistä enemmän. Ja muutenkin se, että miten meidän myynnin malli toimii. Meillä on myynti ollut hyvin tämmöistä tarjouskeskeistä. Meidän pitää aktiivisemmin pystyä ratkaisemaan niitä asiakkaiden ongelmia ja ennen kaikkea siirtyä siitä siilomaisesta tuotemyynnistä kykyyn tarjota laajempia ja moniulotteisempia ratkaisuja. Ei pelkästään niitä painopalveluratkaisuja, mutta yleensä ratkaisuja, jotka helpottaa asiakkaiden markkinoinnin, viestinnän ja myynnin ongelmia. Tässä meillä on myös iso kulttuurimuutos menossa. Kuten tosiaan, mulle kuuluu myös myynti siellä. Ja erittäin tärkeää, mä oon nähnyt niissä muutamassa firmassa, joissa on tämä markkinointi ja myynti on eri siiloissa. Nyt tällä ratkaisulla me ajataan ne vääjäämättä ja väistämättä yhteen. Mä tuun tuohon markkinoinnin rooliin tässä myöhemmin. Eli se ympäristön muutos, se pitää kääntää mahdollisuudeksi. Ja tämä on helppo tässä puhua ja mä oon tästä niin kuin Vaasan on meillä yrityksen sisällä, mutta se vaatii toistoa ja motivointia, että ihmiset lähtee siihen mukaan. Kertaa riitästä pitää tehdä paljon ja useasti. Ja tämä ei lähde siitä, että johto luo ne raamit, olosuhteet, strategiat, vaan se muutos lähtee jokaisesta. Ja ennen kaikkea sen keskijohdon rooli, sen muutoksen jalkauttajana on ihan keskeinen. Siihen pitää saada vauhtia, uutta tekemistä, uutta oppimista, osaamisen kehittämistä. Meillä on monia asioita, joita meidän täytyy tehdä paremmin, jotta me voidaan tehdä vielä parempaa liiketoimintaa, vielä parempaa tulosta ja palvella asiakkaita vielä paremmin. Meidän asiakkaiden mielikuva, mikä hyvä puoli on se, kun mä olin tämän yhtiön hallituksessa ja mua pyydettiin sieltä tähän duuniin, niin mulla oli se käsitys, joka sitten vahvistui, kun me tutkittiin, että meidän asiakkaiden mielikuva meistä ja meidän tekemisistä on toistaiseksi vahvempi kuin oman henkilöstön. Ja se on hyvä pohja, mille rakentaa. Teistä varmaan aika moni on omissa yrityksissä tehnyt asiakastyytyväisyystutkimuksia. Ja meidän asiakaskokemus nyt kesän aikana, niin meillä on tämä nettosuositteluindeksi, on 50, joka on erittäin hyvää suomalaista tasoa. Eli meillä on suosittelijoita 60% ja kriitikoita vain 8%. Eli meihin ollaan tyytyväisiä. Meidän kokonaistyytyväisyys on 4,2 ja meidän asioinnin helppous on erittäin korkealla tasolla. Ja tämä on sellainen pohja, johon niin kuin olemassa oleville asiakkaille meillä on hyvä suhde, mutta meidän pitää pystyä tarjoamaan heille paremmin ja laajemmin sitä portfoliota, joka meillä on tässä kehittynyt näiden yritysostojen ja oman toiminnan rakentamisen myötä. Tämä on meille erittäin tärkeä pääoma. Ja tämä tutkimus ja nämä kokemukset me ollaan nyt viety meidän henkilöstölle, että mitä tämä tarkoittaa meille, miten me voimme kehittää omaa toimintaa. Ja tämä on se pohja, jonka varaan mäkin uskon, että meidän tämä kasvu on mahdollinen. No tämä on kuitenkin meille haaste, koska niin kuin totesin, niin erittäin vahvat alakulttuurit, erilaiset toimintatavat, toimintamekanismit ja mun kokemus, mä oon 20 vuotta ollut markkinoinnin, viestinnän ja brändien, tai 21 vuotta markkinoinnin, viestinnän ja brändien kanssa tekemisessä. Brändin voimaa lähtee kuitenkin siitä sisäisestä voimasta ja siitä uskosta siihen brändiin ja tekemiseen.
siihen itseluottamukseen ja asenteeseen, joka näkyy asiakkaiden edessä. Ja tässä meillä on kova työ. Me ollaan tosi vahvasti panostettu nyt kulttuurityöhön. Se on johtoryhmän agenda numero yksi. Me tehtiin tässä kesälomia, eli 75 tilaisuutta, jossa me käytiin meidän yrityksen strategiaa, arvoja, visiota läpi, ja me tullaan jatkamaan sitä. Meidän pitää saada tästä yhteneväinen joukko, joka pelaa yhteen maaliin. Ja me ei sitä vielä olla. Meidän asiakkaat on tyytyväisempiä kuin me itse. Me ollaan oikealla tiellä. Jokainen kivi pitää kääntää. Kun ihmisiltä, kun globaalit tutkimukset ja kun kysytään, niin kaikki aina sanoo, että yritys ei voi menestyä ilman voittavaa kulttuuria. Mutta sitten aika harva pystyy luomaan sellaisen. 2011 mä kirjoitin kirjan yrityskasvusta. Haastattelin siinä 29 suomalaista ja kansainvälistä yritystä siitä, että mikä on tehnyt heistä toimialallaan parhaan yrityksen. Ja siellä lähtee siitä niin kuin voittavan kulttuurin ja sen identiteetin. Se on se niin kuin menestyksen avain, jotta se saadaan joka tasolle toimimaan. Mutta aika harva pystyy luomaan sellaisen. Lähivuodet näyttää, pystymmekö me luomaan sellaisen, jotta se kasvu, jota meiltä haetaan, olisi mahdollinen. Meillä on monia vahvuuksia. Mun mielestä niin kun tekeminen aina pitää rakentaa ne vahvuuksien varaan. Meillä on tosi vahva historia, vahva osaaminen, meillä on loistava asiakaskanta, meillä on vahva toimitusvarmuus, me ollaan alamme suurin, meillä on hyvä tuoteportfolio, hyvä omistus ja hyvä työnantaja. Ja näiden varaan se menestys voidaan ja pitää rakentaa. Me tunnetaan ystävällisestä osaavasta palvelusta, me pidetään lupauksemme, me toimitetaan nopeasti, me joustetaan. Nämä on isoja fundamentteja. Mutta sitten kun näkyy tuolla, niin tuolla alhaalla, me ei osata kertoa riittävän houkuttelevasti meidän omista tuotteista. Meillä ei ole semmoista positiota digitaalisten toteutusten osaajana, ja me ollaan osattu viestiä alan uusista tuulista. Nämä heikkoudet, mitä meidän pitää kääntää vahvuuksiksi. Mutta tämän päälle on hyvä rakentaa, koska tämä on niinku nämä vahvuudet, toimitusvarmuus, luotettavuus, pitää mitä lupaa. Se on relevantti kaikissa meidän palveluissa, mitä me tarjotaan. Ja me huomattiin myös nyt, me tutkittiin meidän asiakaskantaa, me tehtiin myös heinäkuussa erittäin perusteellinen asiakasallokaatio, jossa me katsottiin meidän asiakaskantaa ja peilattiin sitä suomalaiseen yrityskantaan. Nähtiin sieltä ja tiedetään se, että nykyiset asiakkaat olisivat kiinnostuneita ostamaan meidän palveluita laajemmin, jos he vaan tietäisi, mitä meiltä saisi. Eli meillä on informaatiovelka. Meillä on todellinen informaatiovelka ja meidän tähän täytyy nyt panostaa. Ja yksi keino siihen on panostaa vahvasti sen tunnettuuden ja sisällön rakentamiseen. Ja ottaa ihan uusi ote tässä markkinoinnissa. Se tarkoittaa myös investointeja, rahan laittamista ja niille täytyy olla tietty tuotto. Ja eilen mä sain sen läpi. Meillä on se potentiaali, mutta tämä ei riitä. Meillä on edelleen aika iso osa meillä ostaa vain tonnilla vai 5 000. Meidän täytyy pystyä ne keskisuuret ja isot asiakkaat palvelemaan paremmin ja sitten hoitaa nuo pienet asiakkaat tehokkaammin. Meidän potentiaaliset asiakkaat ei oikein tunne meitä. Me näytään enemmän heikkouksien kautta, ei edelläkävijä, ei joustava, ei luova, hieman kallis. Ja tämä täytyy tämä mielikuva muuttaa. Ja nyt sitten tästä lähdetään nyt tekemään brändi, jolle luodaan tunnettuutta, merkitystä ja sisältöä ja vetovoimaa. Ja siinä markkinointi on aivan avainasemassa. Ja niin kuin mä totesin, markkinointi ja myynti ei meillä toimi selät vastakkain, ne on integroitu kokonaisuus. Meidän haasteet on se, että me ollaan siis johtava, mutta meidän asiakkaat ei, media ja muut sidosryhmät ei tiedä sitä. Meitä pidetään kokoamme pienempänä, palveluita rajallisempana
ja tarjoamalta vanhanaikaisemmalta kuin mitä me todellisuudessa ollaan. Meillä on loistava tuotepaletti tällä hetkellä. Me kehitetään sitä koko ajan. Meidän spontaani tunnettuus on alle 20%, kun markkinajohtajalla se pitää olla yli 50%, jotta se ei toimisi myynnin esteenä. Meidän tavoitetaso on 3 vuodessa nostaa se 60%. Meidän preferenssi on 9-11% tällä hetkellä, ja se täytyy saada 35%, jotta meidän myynti alkaa saada liidejä organisesti luonnollista tahtia. Meillä on brändihaaste, tällä hetkellä se rajoittaa tai vähentää meidän tarjouspyyntöjen määrää ja heikentää meidän voittoprosenttia. Vähentää meidän näkyvyyttä julkisuudessa ja estää meitä saavuttamasta todellista arvoa asiakkaille ja omistajille. Ja meillä on sisäisesti hieman hauras brändi vielä, ja se estää näiden synergiaetujen saavuttamisen. Mä tiedän, että brändin vahvistaminen kasvattaa vahvasti yrityksen arvoa. Mulla on siitä kokemusta Veikkauksesta, Fonectalta ja metsäteollisuudesta. Eli hyvä brändi, se kasvattaa kysyntää, jolloin myynti kasvaa, parantaa katetta ja ennen kaikkea sitouttaa ja motivoi henkilökuntaa. Jos mulla olisi aikaa, mä kertoin tuosta Fonectan muutoksesta, jos mä olin 7 vuotta. Me lähdettiin ihan pohjalta, me tehtiin, tuolla ne kaverit on toisella puolella esittäytymässä. Me tehtiin siitä kiistämättä vahva yritys ja vahva brändi. Ja toi henkilökunta, mitä me saatiin uusia osaajia sisään, siitä alkutilanteesta oli ihan toisenlaista. Se alentaa myynnin kustannuksia ja sitten ennen kaikkea se vahva brändi differoi ja erottaa kilpailijoista. Ja tätä kautta tulee kustannussäästöjä, vahvistetaan kilpailuetua. Meidän kilpailijoista kukaan ei ole pystynyt nousemaan mielikuvallisesti johtavaksi toimijaksi. Me aiotaan tehdä se. Kun meidän brändi vahvistuu, niin meidän kysyntä kasvaa itsestään. Meidän myynnin duuni on paljon helpompaa. Ja miten me se tehdään? Me aloitetaan strategisen markkinoinnin ohjelma. Me luodaan meille tunnettuutta, joka vahvistaa meitä. Me tullaan rakentamaan näille palvelukokonaisuuksille parempaa kysyntää rakentamalla niille selkeät erottavat tarinat. Me tullaan tehostamaan ristimyyntiä ja asiakashankintaa. Me panostetaan sisäiseen viestintään ja me panostetaan ulkoiseen viestintään. Ja tämä ei nyt mitään juhlapuhetta tässä edessä, vaan me tehdään se. Ja mulla on siitä eilen hallituksen lupaus, me tehdään se. Eli me panostetaan resursseja, me otetaan riskiä, me aiotaan voittaa. Eli markkinoinnin tehtävä on luoda tunnettuutta ja kysyntää ja tuottaa niitä liidejä myynnille. Ja tämä suppilo täytyy toimia oikein ja yhdessä yhteen. Meidän markkinoinnin rooli. Se on 3 tehtävää. Ensimmäiseksi hankkia lisää asiakkaita, toiseksi vähentää asiakaspoistumaa ja kolmanneksi kasvattaa keskiostosta. Nämä on ne, joita markkinointijohtaja joka aamu pitää miettiä, kun hän lähtee töihin, että miten hän pystyy omalla toiminnalla ja hänen organisaatio toteuttamaan näitä asioita. Jokainen aamu pitää miettiä, että miten hankin lisää asiakkaita omalla toiminnalla, miten vähennän asiakaspoistumaa ja miten kasvatan keskiostosta. Ja tuossa on ne keinot vieressä. Ja tämä markkinointi toimii meillä 2 eri tasolla. Se tulee luomaan kysyntää ja antaa syyn valita koko Granon tarjoama kaikilla tasoilla. Ja luo näille palvelukokonaisuuksille kysyntää ja antaa syyn valita meidän kärkipalveluita. Tässä on sitten se ohjelma, miten me tehdään. Tällä hetkellä me määritetään sitä, että millä markkinalla me ollaan, millä toimialalla, mikä meidän positio on. Me tullaan tekemään tämä niin, että meillä on käynnistynyt tämmöinen hallituksen iltakoulu, jossa hallitus ja johtoryhmä on. Me tehdään erilaisia työpanoja niin, että meidän tarina on niin kirkas ja vahva, että mäkään en hapuile enää tämmöisissä tilaisuuksissa, kun mä puhun siitä, mitä me ollaan. Se pitää olla niin kuin differoiva. Uniikki se meidän lupaus ja keskeiset päättäjät mukana jalkauttaa se. Me käynnistetään voittava brändi koulutusohjelma, me vedetään tämmöisiä sisäisiä
motivointikoulutuksia näillä teemoilla, joita tuossa on. Me aloitetaan Granon tunnetuksi tekeminen eri markkinoinnin keinoin. Ei vaan tunnetuksi tekeminen, vaan myös sen sisällön merkityksen kasvu. Me tullaan tekemään kohdistettua markkinointia ja meidän palveluja tuodaan oikealla tavalla esille asiakkaille. Ja sitten me tullaan panostamaan ulkoiseen viestintään. 5 porrasta, jokainen kivi on käännettävä. Muuten ei ole valmista. Ja tässä ihan lopuksi, niin tässä markkinoinnin ja myynnin johtamisessa, niin mä oon huomannut, että kaikista tärkein asia, tässä on muutama asia, on, että perusta ne päätökset ja toimenpiteet aina koviin faktoihin. Tuo se kokemus mukaan. Sulla on se strategia, valitse oikea tiimi toteuttamaan niitä. Oikeat henkilö oikealle paikalle. Jos ei toimi, tee vaihdoksia armottomasti ja nopeasti. Ja selkeä roolitus. Ja sitten kun ollaan markkinoinnin ja myynnin, myynti on fiilislaji, markkinointi on uskonlaji. Tarvitaan älytön määrä asennetta sekä itseluottamusta. Riskilläkin. Älytön määrä asennetta ja itseluottamusta. Muuten sä et saa läpi näitä asioita. On se sitten hallitustasolla, johtoryhmätasolla, mutta siellä henkilöstötasolla. Ei tuumaakaan periksi. Eteenpäin vain. Kiitoksia. Edelleen sama homma. Jos joku haluaa nyt kysyä jotain, niin kipittää tänne ja kysyy tästä mikrofonista. Mä voisin sillä aikaa ainakin kysyä, että me suomalaisissa elää semmoinen niin kuin muutosvastarinta. Se on niin kuin meillä vähän sisäänrakennettu, että kun sä menet uuteen paikkaan, uuteen tilaan, niin siellä on 10 ihmistä, niin 7 niistä lähtökohtaisesti vastustaa muutoksia. Millä sä saat vakuutettua ihmiset, että ensinnäkin siis markkinointi on se keino, mikä on meidän kilpailuetu? No niin kuin mä sanoin tuossa, niin kannattaa yleensä aluksi selvittää ihan se nykytila erilaisilla niin kuin faktoilla ja tutkimuksilla. Että yleensä näyttää, missä mennään, ja yleensä sitten, kun ne faktat tulee pöytään, niin se nähdään, että tässä on aika paljon parannettavaa. Ja sitten tietysti jotain markkinoinnin osalta tuoda niitä voittavia esimerkkejä siitä, miten markkinoilla onnistuu niin kuin luomaan käännettä ja kasvua, niin kyllä ihmiset järkipuettaa faktoja kuitenkin alkaa kuuntelemaan. Et mutut kannattaa jättää aika vähin. Sulla on niin kuin taustaa hyvinkin erilaisilta toimialoilta. Mites sä näet, onko se niin kuin muuttunut tässä vuosien varrella niin kuin markkinoinnin arvostus, jos lähdetään niin kuin ihan tuosta B2B-puolesta, sä oot vahvasti ollut kuluttajapuolella myös? Se on vahvistumassa, että ei se edelleenkään riittävän hyvä ole, että markkinointi pitää saada kulmahuoneisiin ja koko yrityksen toiminta on periaatteessa markkinointi ja viestintää. Et ollaan parempaan suuntaan menossa ehkä tämän niin kuin digitaalisuuden myötä ja digitaalisten markkinointiratkaisujen myötä niin kuin B2B ja tämmöinen liidien keru ja muu on nostanut sitä pikkuhiljaa, mutta kyllä tässä töitä on vielä edessä aika paljon ja aika karmeita on se, että markkinoinnin osaamisen heikko taso tuolla hallituksissa ja johdossa.